No niin, morjesta taas. Nyt olisi pökötti hitsattu. Joo, eli siihen meni koko tää helma. Tuolta lokarin alta se lokari ei ollut ollenkaan kiinni. Mä tein sinne uuden pellin. Hitsasin mutterit pellin toiselle puolelle. Ja nämä on kaikki helmapellit on maalattu myös sisäisesti. Justiin pistin kotelosuojat, niin pitäisi kestää. Tossa on yksi vedenpoisto ja tuossa on yksi vedenpoisto tein ja tuolta noin jätin auki noin nostopaikan sivut, niin sieltä pääsee. Täältä näin oli pari tulppaa, tossa on yksi ja tossa on toinen. Piti saada sen välihelman niin kuin molemmin puolin se massa, niin 2 reikää tonne tuolta noin työnnelty. Sitten mä tosiaan, kun se on kuumentunut tosta hitsauksesta toi helman tää takaosa, niin mä vedin harjalla niin puhtaaksi sen suurin piirtein täältä toiseltakin puolelta. Ja sitten pohjamaalit ja massat. No tästä ei paljon näkää, kun on vähän pohjamuovia, mutta semmonen. Joo, eiköhän se kestä aika pitkään. Tosiaan omistajan vastuullahan on sitten kun tässä ei ole roiskeläppiikään, niin kun toi suihkuttaa tonne noin sitä kivimössöä, niin aina pitäisi sitten korjata, kun massa menee puhki. Tää on nyt ihan perus dinitrolikiveiskusuojaa tossa. Ja sitten noi saumat on vedetty koriliimalla. Tässä tää nousi. Jouduin tekemään tänne näin, en saanut tota helmaa kiinni, niin täällä löytyi semmonen kitti-yllätys oli tehty mulle. Kittijäynä, niin tosta noin niin vaihdoin palasen. Ja vedin sen ihan, mulla on kuvat asiakkaalle, niin ennen kittausta, niin näkee, että on varmasti 100% hitsattu. Ja sitten mä heitin sen metallipakkelin siihen. Ja sitten maalari saa sitten tehdä loppuviimeistelyt. Kuka sen nyt maalaakaan sitten ikinä. Semmosta. Joo, pari päivän homma siinä mulla oli, että mä en sitä nopeammin saanut tehtyä, kun huolellisesti vääntää. Pari päivää vei yksi puoli kokonaan. Tää oli ihan siinä hommaakin, kun sain kaikki välipellit ja sisähelmat ja tommoset. Tuolla ei onneksi tarvinnut tuolla keskiosalla niin sitä välihelmaa tehdä, että vedin se harjalla puhtaaksi ja sitten vedin maalit ja muolit. Ja sit sellainen. No mutta semmonen se. Eipä tässä sen kummempia. Niin seuraaviin videoihin sitten, kun taas tekee mieli kuvata, niin otan teille sitten videota. Mutta ei muuta kuin kiitoksia ja morjettes.